Kauheen korkean paikan kammoja kauheet. Ihan järkyttävää. Hei. Tää käy ihan urheiluista jo. Kato, ensin mentiin hiihtää. Me ollaan ihan poikki vielä siitäkin. Sitten alkoi aurinko paistaa ja tultiin vähän laskee mäkkeä. Sitten oltiin torille. Hei, kattokaa nyt. Katsokaa mikä ilma. Tää kirkko on ehkä niin mielettömän hieno, tuo aurinko paistaa siis siihen. Ja... Täällä on niin hienoa. Meillä on vähän haikea fiilis. Ensin naurataan. Meillä on vähän haikea fiilis, mutta meillä on. Koska nyt me lähdetään pois täältä näihin kauniista maisemista. Nyt me joudutaan sanoa heippa kaikille ja sitten me jätetään jäähyvästi Helsingille, mutta hei, tästä päivästä tulee niin hienoa. Tulee. Koska ja meidän pakko lähteä liikkuu, koska meillä on monta paikkaa, missä me pitää kerkeä. Mutta siis todellakin, ja nyt me otetaan tää nyt urheilun kannalta ja tehdään kaikki suomalaiset jutut ennen kuin mennään paistaan makkaraa. Nauttii näistä suomalaisista herkuista viime hetkeen asti. Me ollaan siis pakattu, nyt tajaa pakata itse asiassa parhaillaan kasseja. Koska me joudutaan lähteä kohta täältä ihanasta kylmyydestä. Ja me ajateltiin, että mitäs me kaikkeen otetaan mukaan? Mä laitan meille vähän romantiikkaa. Oi, kylmyydessä kun tultiin, niin voidaan vähän nyt kato lämmitellä tässä. Hitsi siellä oli muuten kylmä. Ja oikeesti mä ihan puhkain hiihtämiseen ja kaiken jälkeen. Mut ihana toi Suomen talvi. Et kyllä se kohta lauhtuu. Todella. Joo, mut hei, mitkä sun nyt sun lemppareet semmosia, mitä sä haluat viime hetkellä semmosia herkkuja. Niin, semmosia, mitä me syödään nyt kun me ollaan... Siis me ollaan otettu siis piimää, ensinnäkin kefiluspiimaa, että tähän meidän pitää ottaa mukaan. Mä en tiedä, miten tätä säilyy, eiks nää säily hirveän hyvin? Tämmönen piimähän vaan paranee, kun se tuo kuule hapettu. Mä otan sieltä piimää. Lentokoneen ruumassa varmaan oikeesti. Hei, tiiäks mitä? Siis mun lemppari... Oi mahtavaa, se on just hyvä. Se on kunnon suomalainen. Hei, mun ihan lemppari tää. Mä karjan riisipiirakka. Paljon piirakoilla. Näitä ei mitään paperia. Näitä ei tuskin. Suomalaisen tapa ihan vaan. Karja, no niin. Näitä vielä tulee sitten niin viedään, joo. Ja sitten ei me voida katsoa pakki menee niin sekaisin, että menee juntturaan, niin me pakko ottaa tätähän me otetaan ainakin kaksi. Mistä menee juntturaan? Siis tosta vai? Ei kun siis just menee sinne ulkomaille, siellä on niin erikoisia ruokia, eikö? Siinä menee äkkiä pakki sekaisin, niin me tyydytään nyt ihan hernekeittoa, että pysytään sitten terveenä siellä. Totta, sitä me vedetään. Tätä me vedetään. Ja se on kiva hotellilla, että säästää senkin kato monta dollaria, ettei mennä sinne ravintoloihin syömään. Se on kallista, että saa syömään. Omat kahvit otetaan mukaan. Todellakin, koska sehän on ihan hirveet, jos sulla on reissussa juhlamakkaa mukaan, että mulla rupeaa oikein leukapieliin, tiedätkö se sattuu tuonne leukapieliin. Ja just ruisleipää. Ja ruisleipää aina käytiin hakemaan, niin sä otit vissiin tämmösen reikaleivä. Mä otin kunnon leivän, koska näitä ei, mun pitää ottaa näitä ainakin katsojille vinkki. Mä oon tulostanut itse kotona, itse alelappu näitä aleprosentteja. Eli jos kauppaan kun menee, näitä on kätevä lyö, niin saa vähän halvemmalla hinnalla. Apua! Salmiakki! Lentokentältä, se on lentokentältä. Lentokentältä, sitä me otetaan muuten sit paljon. Mitä? Mitä me dissaan? Sä äsken kehut näitä suomalaisia ruokia, nyt sä dissaat kun me etsiä. Mutta nyt me pitää myös saunaan, koska mä en tiedä miten me selvitään ilman tätä matkalla. Nyt tulee itku. Koita vähän, näytä. Ihan aito, on todella hyvä. Kyllä sä oot niin täydellinen näyttävi. Joo. Kato nyt Katri tätä maisemaa. On tää niin kaunis. Siis ihan hirveet oikeesti. Tää on niin harmaa ja väritön ja mauto ja hajuto. Me piti kehua Suomea. Me piti Katri koska positiivinen Suomi, niin ihan niin Katri aloittaa. Tää on niin harmaa ja väritön ja kylmä. Suomessa on niin paljon hyviä asioita. Oli, musta on kiva, että se kesä kestää sen 1,5 kuukautta. Just niin. Ei kun oikeesti. Heiputtaa Helsingille. Moi. Moro, Pelmä, Karu, Harmaa, Mauton ja hajuton Suomi. Moi moi. Moi.
Kaikki tulee ikävä. Kyllä. Nyt tehdään yhtään laukku. Yritetään ottaa vähän vähemmän tavaraa mukaan, koska tää jotain kumminkin ostaa sieltä aika paljon. Mut sit meillä on nyt jo siis tuo meidän... Ei, otin ensimmäkin siis ihan mun parhaat releet. Siis kato, Supergirl-paita. Sitten tuttu TV:stä. No sit, jos me nähdään Jack Bauer. Kato. Unbelievably cool and yet so stylish. Sitten kun me mennään Närhäälteniin, niin sit meidän tuntuu tätä tosi suomalaista. Otetaan Paasikiven kuva. Tää me viedään Kounarille. Siis ihan ehdottomasti. Joo. Todellakin me viedään. Ja hei, London. Aattelin, mä oon käynyt Lontoossa joskus. Mitäs kaikkea sä muuta tätä mutkaa? No mä otin siis hyttysmyrkky, offia, koska ei sieltä, se on hyvä oikeesti, koska siellä voi olla vaikka vitikat käydä. Hyi tiedäkö, pakkaa taas. Ei teho kaikki niihin niitten... No ei sen kanssa, mutta se offia on niin hyvän tuoksusta, että se voi muutenkin jostain käyttää löyönä ja hiuslakkana ja kaikkia. Mitä muut sä otit? No, pitkä pujama. Uninal, kato siellä voi jotain naapureita, jos näkyy. Sitten Uninalle, esimerkiksi saisi olla vaikka Saimaan norppa tai Ulla, jos on suomalainen, ja rikaslukua. Ja vesivärit. Ei, se on kiva, koska